Ai selveti, helveti! Paska. Tuoksuuko täällä Paska. Ai jaa. Entäs se sun paha olos? Ilmeneekö se vaan mun seurassa? No ei todellakaan. Ai jaa. En mäkään halua riidellä, mutta kyllä se ärsytti mua tahallaan. Samat sanat. Mä nimittäin tiedän, mistä toi sun upea luontees on periytynyt. Eikä se oo Tanialta. Saanko esitellä? Aha vain. Sä oot siis kertonut tollekin. Veto. Ei. Kiitos, mutta ei kiitos. Haluut sä turpaas? Jaa, täällä ollaan taas asian ytimessä. Piti päästä leikkimään sankaria. Ihanko tosissaan sä oot sitä mieltä, että mun pitäis mennä johonkin yksilöterapiaan? Kyllä. Ja hyvää päivän jatkoa. Paska. Mitä? Anteeksi. Poliiseja ja sheriffejä. Tuli vaan katsomaan, että onko tää kauppa enää ollenkaan auki. Ei. Selveti, helveti! Seppo. Miksi? Ai huomenta! Ai jaa. Mä en oo varmaan kuullut, kun puhelin soi. Tadaa! Seppo. Veto. Paska.